always before I cut anything in the tree, before I cut it down, I always ask the tree for permission to make something with it. And after, when I cut it down and I see it is a very fine material, I say thank you to my tree, and I hope he will continue to live, because I only take a small cut. Mutta on tuossa vaatii vähän visira. Ja tohko juita. He agreed. It was okay. Quand j'ai rencontré Yun la première fois, j'ai été séduit par ses propos. J'y sentais toute l'humilité d'un homme face à son territoire. Il le concevait comme un tout dont il faisait partie et se soumettait naturellement à son rythme et à ses règles, sans imposer les siennes. Cette perception souvent absente des discours les plus bienveillants sur notre environnement a résonné en moi comme une réponse possible à ma propre quête. Yun est issu d'un peuple de nomades modernes, les Samis, qui vivent dans les montagnes du nord de la Scandinavie, au-dessus du cercle polaire. Un peuple dont on a plus souvent parlé qu'on ne lui a donné la parole. No, mä olen Utsi Jounua. No, mä olen saamelas. Mä oon tappe saame etnamin tuku muu almuvalle tahkan manka tuha jakit. Tappe mille johtaan. Oudjole olla ieslaakan elli tai kaunu elli mille lahkoki tuku poutju. Ja kun karkaa puhtju, kun te tälle miestui nuohte poutju, Oppa tunni ko luonttu fönkiirta parku. Ja no paju lihku. Ta lei nuotta. Ta holmu ma lei luontui siivo ja luontu vähkä holmus. Mä parkin manka jaki aktu pohtsukun. Ja täällä mu musle veihka. Ja te reuhtoi muille ollat. Ja mu kaunun tuora rahki suora. Ja nu somaa paraka auhtustenkkuin suinna. Ja misle orha porjusis unne kilas. Ja täällä ei huilahkaa talveitna mitään. Toppe minun urruat heilaa talvi. Ja taas minun olikin, että kähtsä heilu johonkin päivä. Tällä oli kirratappe, talve etnomin. Ja alkan saada tjoinjua. Numille pitkän ei lukartai tällä. Ja minä kalkan halki juhtit tavas varrai. Tällä kuit planeerinko. Moin tiedä just manien tälle nuot alduvigga. Kaunahta siemme tievaa, kun sitä oli ies sadda. Mutta tiedän, että leinuu, mutta tiedän, että manien
Tällei nuumi tää parkkuin. Koko vuokas. Poutjolle seifa ja poutjo kurra luntta ja mä saattamme kurra luntta. Sirkka eittämällä näe, että täällä Atlanttenis heillä matkikin tämä bottemiikki. No, täällä vaille kuhkis eittämällä. Ovanför den här lilla gropen. Mille. Vad är logi där alve sitta bara. Bara min tjej och cirka sis. Min där alve sitta möjligt när guftis. Det är moja Johannes. Möjligt när leimas mästu tugu välja tja. Vad är guakti logi jag i det. Ja nubbi tehtä att saht alu luhti nubbai. Nu kan vi ju nästan åka till stugan för renarna är ju på väg åt. De har ju västerut i kalvningsland. Nu har de fått rätta riktningen västerut. Ja minä olin johti hila johtilit. Pohjuk alkaa jäst nahka vajit. Ja pinni teit. Tänohta virte ampasse tarin mieltä. Ja meiri miilipuormustahkat. Mutta lävkähtöli hollet sikte touko väisai. Ja tälle upo kuhkis matki. Sille puorre siivuta valda unnimusta vahko holle touko. Kuulka johti varre, topsa tää tälki me pohti ja to tiedä taudulla. Tulla pohta ja tosatta manna koija ja vuoriti topp. Muhti on minun kuhka. Maate jantara johki toppi ja vuoritit. Ja te vas kähtseli vain, koska ellu lei. Ja älki vas johtit. Ja manna tavas. En venant ici, j'ai appris que le renne est un des rares survivants d'une époque où il côtoyait le mammouth laineux. Ses pâturages s'étendaient alors sur les deux hémisphères. Cette incroyable survie, due à une faible exigence alimentaire et une capacité d'adaptation hors du commun, ne perdure plus que sur les territoires gelés autour du cercle polaire arctique. Savoir cela donnait une autre dimension à cette transhumance. En suivant Youn et les siens, j'avais l'impression de partager la vie de gardien d'un des héritages vivants les plus anciens de notre passé.
Man kan fokusera på att trycka det norrut bara. Så trycka dem norrut. Man skulle få allting norr om flyttleden i alla fall. Det kan hända. Det är inte farligt att rena över den där ravinen. Att det inte är något i trädgränsen. Kan det bra att styra upp dem lite grann? Jo. Ta upp dem upp. Det måste ju vara bättre att få dem över älven och sen bara släppa dem och gå efter träd om man inte vill göra något. Jo. Tämänna puuri ja alkaa huainit vaarit upp. Täällä on nu hauskita johtit. Ja vaikka joura irra jantora miestä jo. Tui tiedä saa leikaa päivivä itse. Tuolla pärä tuku transa tuu joura heilu ja täällä on hauski. Hauski lihka. Det har vi inte så långt kvar. Det är bara där borta, Per. Du ser där, den där klippan här. Får vi prova. Kanske de kan beta den här sidan över natten. Nu hittar de själva renen här. De är vana att gå här. Okej, let's go! Jouno mun pääriniemi tutsu. On tutsu mun muistuit. Mun kirken tuuji ja pohtsu kuin. Mun kallan kiihte vasku. Mun pääriniemi jatkata arvoviulus. Tämä on musta mikä on. Vähän ei jatka. Tullis minun tullis virruista. Täällä saadaan joku tarpu parakat. Täällä ei uikarra sit. Happmen muu. Saadaan pajasta inna tummi. Täällä joku musta tarpu tahkahta täällä. Ja paju parkus vaajalta ollu mehtsin ja vaarin ja mun vähän kehtsän just kaunu aunasi ja muhun tiedän jäämi mulkan tahkoht. Kun mulla on ruokituvas ja kun mus lastuu vähän tuntjuht. Ja ei ole stori musta jo arvinnut minkään. Joita kalsanvaras. Sahta kun tiedä tapilla taputtu kun tahkaa pajuparkku. Nuohta nubbiparku antaa nubbai inspirahuuna. Ja minna ei etsä johti toukko tavassa, kos minun ruo kirja ja keisi. Ja minun voi ihti piäri manna tehti ja ikki perussaat tänne enot. Nää puhkaa vähän meihin tää suomasti. Kiro. Laissa le muu kirra ja käs urhaka. Manka sohku urru tap vaissan, siin veikaikuin. Tälle stora saami urhaka. Min urru toppu pohtsuh lahka ja vaakite teit miettieli vuosta nuhtee. Tappeissa.
Nollo miisi raafin ja täällä kirraparaku. Outolta hyvä on nollo masina ja vojana mas mislotna. Mutta tälle saami johti saa pihkun ja raittun. Ja täällä ei tiedus kalkimus orru nulahkaa eillu ku sahta. Mutta täällä niin sahti valti piillä ja mannat jäivä mohke eillu luhti ja kähtjahta. Tää manna puori ja voitsi pirra skuutrin. Ja vas leikki se miehkaa ruoktu täällä on kosta orruhta. Tää takkar eillin maksa ollu. Toi tarpi perä juovu no toutjo pirkku orruot. Toivottu näin. Vaikka siis puhuin noita rehku tallu ja skuutteri ja piili ja ollut jätkää tinkkaamme jovu mieltä täällä täällä eilin vuokki. Mutta täällä ei nuu aiki reuta, täällä ei kun maailmi lei otne ja min saami millä on aina tämä maailmi ja millä Kähtsälän valdita millä puolta maailmissa ja atnihtaa meitä, ja niin minä eli näille riutan. Porrin ja pahan. Och bundi fast om svansen. Sen kom jag inte ihåg mig. Visst var det så? Ja, jajamän. Varför skrattar du då? Men nu är så god. Tels des funambules, les Samis cherchent l'équilibre entre une vie en pleine nature et le confort qu'apportent les évolutions technologiques. Si cette modernité rend leur nomadisme moins rude, elle fragilise leur organisation communautaire traditionnellement autonome. La rapidité des transports transforme la perception du territoire. Aujourd'hui, on le traverse, alors qu'hier, on vivait dedans. Le temps du voyage à ski, en traîneau, qui rendait possible la transmission entre générations, n'existe plus. J'admirais d'autant plus Youn, qui ressentait ce besoin de connaissance du territoire et cherchait pour cela à y passer le plus de temps possible. Niin sohko oli tiehki väisai alkukeitien mittanhoilla syykitaalla. Täällä oli tänne, että saattoi paikkujohtin olikin hiertoptavien karsovunissa. Toppille siellä oli pohtio ja äijä sähkansa toppi. Sitä meiri muhtien leikajohti. Ja mun jokal toktuun tukua täällä ei muu. Aina ruokkitumme ei muus leitä maailmin tälle tai pirra siitä. Ja vaisa oli tuku sentrum tasa. Kohti se saji kuoranta kohli. Täällä oli mun suovas kohti. Tässä mulle vieraan. Ja te tietysti oli akta teot älki tulovuota sähti. Vasulatsa hälkä vastulovuis. Ja niin saatteemme kaihkuis täyskuurist. Ja tuolla voi touhku pajasta ei tsakkaatsa. Kalleis on saattaa johti pajasta? Nää muissa kun johtaan kolme mieltä saattaa johti pajasta taholomut. Täyskuurist. Minä etnä minä piljesti. Pillani kuolaa steppi meihin.
ja muurad. Oi, välja tiedä, että hän jäi tämän muuran hiiri. Oudu tuluvetsi. Sooki, hohki, tjäkku, tjäätjä vullai. Ei. Jos tiedä, että kalli tästä antsirastalta, kun tinkkaa, kun jo. Ja täällä, piru kalli. Piru paikki. Tämä on me juttataan, kun saa nuora kalli tässä johtia täällä. Tämä on saddam, josta kalli tahkaa meitä täällä. Ja kalli puutkoi tahkaa täällä. Ja saddam. Vaaran juot. Vaarrelua kai pajas. Tohkal soist vielä kaunas mannimus. Mannimus purjetia vaan. Jalkka. Mannimus jalkka. Vaisa kulluu min saami aktasas etnamit, min mahurruitaap. Moin tarpe omisti etnan. Mo anan etnan. Muu eli naikkis. Muin mahtavalti tamilta kuin moja. Ja teille saami vuokki. Heille tarpu. Muhtus tahta, me sahtaatti lopi jätjää fitnu takoi puhti tiehki ja pillisti heitna ja valti suora uusi heitna, missä meihin tarpeet. Jää, mulle keinirää. Lähtin huoluun. Rullat. Uiska ja muuten mahtaa muokkia. Tosi hirveämmin juuni ja pyrrä. Quand j'ai demandé à Youn où s'arrêtait son jardin, il m'a d'abord regardé sans comprendre, puis d'un geste large, il a embrassé les montagnes. Il m'a décrit les forêts, les lacs, les vallées, nommant chaque recoin, chaque ruisseau, chaque rocher. J'ai cru qu'il ne m'avait pas compris alors qu'il me montrait son jardin. Un jardin partagé avec toute sa communauté. Puis Youn a raconté la transformation des paysages qui a déstabilisé la relation nourricière que les Samis entretiennent avec leurs terres. Depuis qu'ils partagent les ressources de leur jardin avec diverses exploitations industrielles, les bases de leur économie se rétrécissent. Sinistre paradoxe de ceux qui payent le prix le plus élevé pour une production de richesses dont ils ne profitent pas. Tällä tiekkalle jorkkihan tällä lulaa tiekko. Poutjolla alkaa viikko luksuita. Tällä saattaa jatkaa vähän vaikkaisia. Ja vielä muhtumin vaattis pariire ja osattaa viehkaa kaimein aikaa ja kähtsä oli peitnäkin kuin mei jorukul ruokitut ja teliä. Ja mun liikku on hujullut ja paraku. Tämä on kuten olen ollut Hämin keiva masiina ja hämin tarppin olo, min viehka ja uhtio tei pohti ja valvo tei skolla. Ja just puori manna, tai min sahti manjimus päivi, kun min pohti, että kun min tiei voi toppia, viisu pohti ja pohti toukua, tien järki. Ja sahtaa pohti, vaikka logi tuha pohti. Hirmasta ora ello, min pukti tiekko. Ja hui soumaahta, tuaima tahka tikkar varkku nuukumin tahkat. Je suis saisi par la sérénité qui règne dans ce village de toile. Au cœur des montagnes, le marquage des petits rennes est l'un des derniers rendez-vous traditionnels réunissant pour quelques jours toutes les familles des éleveurs.
le plaisir de travailler ensemble, de se rencontrer, redonne vie à un esprit communautaire que les frictions avec le monde moderne grignotent. Je comprends pourquoi on appelle les Samis le peuple du soleil et du vent. C'est l'été, le rythme de travail s'organise selon les vents, la pluie, la chaleur du soleil, l'absence des nuits. Seule la tâche achevée, ou des conditions médiocres, sonne le temps des repas et du repos. Une journée de travail peut durer plusieurs jours ou quelques heures. Sensation étrange d'un temps qui se compte autrement. Hello. Hey, hey. Kommer du på besök? Den har ju så stor kota så här ryms det mycket folk. Tackar vi den. 10 man. Ja men det är lika bra det va? Ja. Här står ju kaukci. Han är ju vinden. Kåk. Kvalka tjockt. Regnade in i lagen. Det var bra. Ja det är som det är som. Ja det här var ganska bra ändå. Ja det ryms 4 våra familj. Ja mä arvioin, kun messi pohtaa kaare tai täällä vuostaskärtti täällä karttista, ei tiedä mieleen. Mä arvioin täällä huipallua ja mä arvioin täällä huivaili, missä ja alta. Anna heitto merkitä, ei sehän kouva alta ollut. Svaita kurrani mannit. Ja tekupeissa manna kaartai eilus iso vaini. Kohtale mannan tai jokin ja leiku muus alttu tappi ja leik engisi. Ja ole huisomaa ja interessantta ja vuostas karttin. Ja otsio merkko kohta sadda tällä pohti jokin. Leiku korjahki vai kohta. Ja te pohtaa tuosta salttumietli ja taas löy tuoraamissi ja taas liikki muu vaimu vainita. Merkkolle nuohte. Muu sohkua, missä sämme merkka kurupeljissä. Mutta ei missä ollolaaka merkka olkispeljissä, niin huihtala keinpoutsulla. Eli Piera. Eli Nika Tjehtsikäs. Merkka tjuvu tuu olle seilima. Ja saihta tuu maanna vaadjo seamme merkka mi tuusti. No tälle merkka oli vaaris kirkki. Ei ole kuin muu jätsän. Viimman mukaan. Mä en tiedä just, mä oon ollut merkkoa kauma tukkareilus kollakartti muhtuu. Tää oli manka johti merkko. Ja tää oli aina merkko, että on mahtaa ja tokitua. Tää oli aina, että on mahtaa parka kartti. Johkas mille me lähtu sirkan ja mä oon puhuttiin, että maksaa tää aktosas parkuja. Ja nuppi ehkä on minun vietti johon seillu ja ei minun merkki, että ei miisi. Ja tälle manka iota, muhtu minun olles vahko minun parkat.
kun sai heillä jotkin. Tai hohtustun bye bye skuolla. Jos mu takaan niippi ja mu mannimus meih mu takaan tästä te mu herventä tohpu ja tässä vaihtaa pohtii tekkar muistu ja kouvui vaivis patjuparkku kouvui meih mu tahki ja kohta lei ja meih mu liihkun taas ja tälle saadaan tuku muu vietsään puhki. Kovve mu elli tjara toji. Ja lä voi hauskis pargu ohki. Tällä ei mu ellin akta niippis. Ohtua tuu mu yhtelys. Det är alla kyrkherder vi har dop. Nu när Ellen Maria ska döpas. Och där hälsar ju Jon och Marimette alla välkomna till att vara med och dela den festen också. Det kommer bli tårta. Och... Ellen Maria, jag döper dig i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Hälsa dig välkommen i Guds familj. No, mä haelen tiedoske oppit munnan jättäsi elläni. Kai meih mä mahtaan ja aimi. Mutta tai mun tiedä, kun se on raavastuva, mei saalta ohka tapiaivi. Saihtas osata jähpäs tuojaa vai varoka hetja parku in min tiedä to mu jahkan tuli si souma jos so od jo joita mus ai so ke va pa taikki tuli si to tu hauski ja min orhaga läälo leimas jaurikatti. Ja niin kuin kalka orruo josta verta kauna varras pieppumo.
Ja just kehtja manjus historia. Ko saamille pirken. Ko jätja ulmille pohtan. Pohtan saami kuului. Saamille tahkan nähtäle pahtara nierja. Olkan tobbeli ja tobbeli tiehka nierä. Ja min saamille tahkan muuta, niin kuin min vertti pirken näin. Ja minä mahtaalki sohtit. Säildekkar organisationa min mahtit kurri parkko ja älgit. Muhtima mahti älgi hun tiel kohmikalka tahka ja reuta tää ja älgit planeerat. Tai fungeer muu. Johki päiville parku pjäädä pirkit. Ja ta niin säämille huolka niere toppi, kun pohta niillä olo olumu ja pilista meitnama ja valtan patsi leitnamit. Tällä lailla huivattis pirkit taveha etnomin mei mis leima lei. Ja tapaikki, kun mua piuttaan sarvoittaa, tavimus vuoppimi heillä tjeirus. Olla toppi tavikeitin riihkaraajin. Se on minua tahto halmus. Ei vielä kuasta olla tiehkiä. Sarvamanien. Tässä vaihtaa jo siellä. Olta löytyy tiehkuvassa. Vainan sarva toopiel johku. Rautuvaari kieltä. Loali kukki. Ja minä läpi pahti miesalttu. Tänne vaeltu pohtavas pahti jahkaita uhkuja. Otju miessi ja tuolla purpuutikti tei miissi sadda raavassa. Porasarvot. Mä piittan johkiakin säämme paikkiin. Ja tämän niin, tälle muutuakin, jos mä päätän verrosarva vai ilomanka. Vahtiakin isvaihtamanna topkauna sarva. Mä jos alkaa vältit ilollut, jos mikä alkaa produsiirat. Tämä on loukkita, että ei resurssia maastu ieskalkka heillit. Ja takal iso potahkat. Tämä oli ilo kotsiktit, jotta se ei mene. C'était donc ça la sagesse du territoire. Jean Vieilloun, qui pouvait exprimer ses convictions et être un acteur de premier plan dans la gestion de son jardin,
pour lui-même, sa communauté et ses enfants. Ici, chacun peut être affecté par la négligence d'un seul, et les conséquences sont immédiates. Je me demandais si c'était l'horizon limité de leur jardin, et leur statut à la fois de gardien et de bénéficiaire de ces ressources, qui permettait à chacun de conserver cette conscience collective. Kiihto heitna. Ja jos mä joussan sarva, nopeisan sarva pirkko porkua ja mun liikkunta saa. Tähän mä saattaan lounuihta sarva jo vaat jo ruuruit. Ja päälle sihkiä. Mä tarppan sarva pirkko ja jos puorimanna tälle mei pirkimi tehäläs vaat jo huhto sarva. Päivän kokkut sarvo virkkuu, kun äsken puolet ei kuosta sarvan ala, jos kokkut alma lähti virkkuu. Ja karja heitästä. Akti pierna voroi, onnos Johanna siis tuoda sarvoa. Äkkara. Täällä ei vaivi. No, on vaatan kohtaivas. Tuo seuna. Parallekko. Ja täällä paikki, kos muu piuttan. Täällä on hirma kuhkin. Piilarafien. Tää on niin min taujatni helikopteroja. Tuo jo kuddit sarva tohku piili, tai jopankin vantsi. Tämä maksaa puolella, mutta tämä olisi hirma paro kuin muruin. Kukes vuotta noitti neitä kuelaa. Toi päftin teot olos kovas. Olla atjaasas noittiin eita. Olla ollut poutio lulimus tuottarin ja teppirra. Ultavis tuottajalle hoivittis varrille. Patsil kokte miila kukki. Ja inu allat. Ja tal dekka varri kosvo kohtju manne tjaktjat. Tjaktjakeissi.
juovat, sämä aikki johki jaki. Outul rakat. Tää oli huitealasta niinku, kun sitä oli illan mannil. Tää pohtaa jäijys maahku pirakui. Ja taimanaa paljon porkuat. Täällä just tää aikki, kun sarvalle tuorimus ja keurasämus ja tjäppamus. Ja tjäppä poutu ilkuassakin somapiari kodit. Mutta kun tuolle johken eilu ja toka onnas neste poutu ja kun tuolle hodjun taa kiihti. Tää piari tahpohuvu. Tällä tuku lonttu lämmus tinkkami kaunu. Tällä manka puhutaan jäikkarat sirkkasis. Ja kun eilulle ollen kaari tai stuora eilu, vaihtaa lukituhaa. Pohta ollut olmusti ehkä. Tällä tuku kunno kilje. Manka lukie stopuutat mehtiä. Mutta ei saada tuora fiesta juuvat jäste puhutuja. Kotieruski porra ja Joulin tahka marfi ja Mallis ja Joulin tahka marfi ja Tolji sahta koulua piktasi ja kaapmasi kun nuhtari ja oikein vaan Joulvit kun tuntun. Tai ilmiikki mi pahtja on joku minä käärä. Ja tälle tahtoon tuo ahtelee täällä on jollekaan vuokki adnit. Tekka tjäppä. Eli tuku poutjolle. Har du tagit blodet där? Nej. Oli färdin nyt. Tää jokin minä kaunan ollut sarvasta. Musta vetsi kuin kuokki tunnit. Tuo varihan joutuu vuopiessa. Ja niin välti teitä. Neste puhtja. Niin teissä hurvua kirkku kuin tjaktja ja et alve, mis vaihti kauna lasipirkku. Ja mannil tää sarve saikki. Niin luihti koi pohti rokto ja oot joudu hein tuntarin. Minä tikti pohti leikki raga haikki. Vai siinä näpeissä vähän soumaa atni top aktu. Tälle vattis. Ehkä nu koncentrera dig i laiken och ta. Om man måste gå perioda ko baraka. När man gör kolla barakan kuhka ja tahkan ollu tinkka ja te verta voinnasti vähän vaivi ja kierra ja
Muhtumien kumoille tudjun kuhkis aikki. Elä huivaivi outul peissa matkai. Moin tiedä meinna molkan algi ja ku kiera pohti matkai. Tai pohta inspiro huuma. Ja ku valmana vuosta stinkkade pohta lasi inspiro huuma ja muuta sada eina ja einat. Ja nuofen kiire tari kuhki ku parkka ja tari eina ku snihkide pohta inspiro huuma hujullu. Alku keiti novembro, millä olisi algi pajuparkkuin toppe vaissa pieltä. Tämä oli vähän väärällä skurri heillu vaarin, ilakuhka. Tässä vaihtaa pohti muohta ja arvi ja vaihtaa pillisti kohtun toppe. Ja just nu saada pohtiuman johtkuului. Ja tei hikavna saada talvi. Ikoit, koit. Takkar virtuleita läävaldi vahkudopullit. Alla mannan puurista taratsa. Millä ei musku vahkuta ja tuhkin. Ja uudun tuhkaita vaissa eilu. Täällä ei kolmutuhaa. Irimi olko johti täällä rasta jauri. Läitä on värti jienja. Ja tälle älumanna vuorit. Muhtu iitaa kertti. Ja puhtaa tiekkar hui surkis togtuumusista. Tämä oli illaa manjelta, kun miikki tälle. Akta pohju tohtsa jölkki, tehe joita tälle katastrofa. Joku hohku mänka johti pohju nuutale, tai mana muistuliman surka ja ahki tälle. Ja ile tää pohjun näillä kuassakin. Tää on niinku, tai sähtele ehkä pohju sivu. Tiedusti tälle olmui sivu. Ja taas tää alkaa vahta aika. Varusta jengeltä. Ja kun millä ihme vasta tilietää puhusamaan, niin odjun vähäs kontrolla heillut. Ja odjun taas johkai, vai peisaimme johti teinna vasta. Temin me reimme iemana johtit olla touko kuorppakin tal. Ämin mahtiris kiiret. Tää lilla kuhki.
Ta tuktui hui imas olle toukku kartai. Ei peisa illut hivee aske. Ja täällä nu ahkis tahpuus heilaa. Sirkkasimo ja ahkana te juhkas lei nu. Muras mielän toppe kartti nai. Muhtu paraku lekoit ei tiestä toverta. Vätki paraku jomana jäihtit. Tuma jahkan ta leimeht. Ei mindiksi me haalikan teille. Jär jäihti ja volki hiertaas. Ja kun olle touhku kaartai, tuo otju saakoit. Olle muimahle leimas toppi lulti ja iskan kohton ja kalmille kulluna tälle arvan ja leimas nähtsy toppi. Tälle ei ole pian raktokatastrofot. Täällä hui pivvalas. Tää ei ole mikki täällä vilvi. Ja toppi lultele piljistä on kohtu johki saien. No minä ei tiedä, kus minkä alkaa kohti kuin mani. Men då hamnar han ju hit. Nej. Hamnar han hit? En del har vi. Är det? Nej. Det här är ju fint där i Skajan. Jo, men för det blir någon vecka. Och sen är det ju fint, lite backar efter Pulisbäck. Och sen är det ju bara Ryssland. Jo, men jag tror man har mycket skitklart. Jag måste prata. Harats. Vi funderar vad vi ska göra. Mm-hmm. Jag tänkte här. Vi har haft en jordglob istället. Från Kanada. Jag tror Sahara hade varit jävla fin. Ja. Jag har gjort den här att det skulle vissis mycket. Och jag kan ha lite kormos att man valt att man har gjort det rakt och jag pep man det. Jag tyckte han var haikkimanna och det svajt han vainit. Kun fuutu, niin tai ottaa kuassakin tuli. Talve tuolle huijun veruun tämäkkar muohtalle. Tää palatsi lihti, että pohtaa muohta, mutta täällä saa pohti arvi. Teille ei ole väärällä just ei. Jiknu, oudulla koirka. Ja saada tuku pansara. Jeihka oli mulla. Pohdu ei peisa. Uunus toukko kossu piehmalle. Tuo talvi saattaa pohtia nähtyä ja arvi logikertti. Ja muille kulluna täällä avileikki nuut olien. Ja kalla saattaa leikki perä tai mannusjakin, mutta just tämä jatka nää täällä juokamille reutan. Ja muille kalla mikki klimaatta eksperta. Mutta muu eilan luonttus ja muu ainan meitä tahkaa. Kohtaa vaihkoa muu parkku ja pohtsut. Mä jahkan just 100 graada legga seabu. Tjaksa talvi ja talvi. Tätä pohtaa vaihkuihin mineilous huijullu. Mä saada huivaattis pirkete. Mutta tässä saattaa vaattis itmidit jätsä olmuja. Mun jahkata vaihka siin eilous nuo ollu ja nuo johtili. Tuu tahkaa min siitä. Jag kan inte nämna namnet på bonden vart det här kommer ifrån. Jag kan inte köpa något mer. Men det var ju för att det var dålig sommar. Ja,
Han har lagrat dem i någon jävla kärn. Lasta på en bal till. Ja. Då har vi ut den här. Ja. Ja. Kan tuo jäljellä koht peili muu pirkimi nuukulle tällä. Jos mä olisi mahti tudjut. Tein lisi sahti eilit. Tein puhtiummi uuslei. Ja mä olin märkän, mä olen olla kuorus. Heillä kuoru on tuku skaala pärä. Tällä nuulossu. Mä saatte niin kaikki tinkka, niin parempaa kuin niissä talvia. Teillä kun halki hurru silloin se käsi, mitä onko vähän hurru tuulta. Han har ju bott flera generationer här i Jokkmokk. Då ser man lite skillnaden när hur man blir infilerad av Jokkmokk. Ja. Men vi kan inte betala kontant. Nej, vi, vi skriver kontrakt. Kontrakt. Ja. Så här ser man så här skillnaden med när man har bott länge här i Jokkmokk. Ja, vi måste lägga den av. Va? Vi måste lägga den av. Du, den där kvinnan. Som ligger där nere, är det någon gammal eller din far som har gjort det? Här är det tre generationer i samma monter. Jaha. Och vad innebär det? Ja, det där är ju du och det där. Men sen... Det där är... Ja, och det där är min farfars. Jaha. Då vet du ihåg det gott när jag stod i gaj mig då dagat. Jag vill acceptera det. Jag måste hålla oss så. Att de har massa olmoi jo ida mig tulle tahkan ja paraka nu. Nu ollu. Teina tinkka. Känns det? Lägga på land. Ja, det är så bra. Är du med också? Jag också, att den hamnar i rätta händerna. Det ska du. Vi ses igen. Har du gått? Ja. Hej. Hej då. Youn et ses proches vivaient l'un des pires hivers qu'ils aient connus. Comme les autres groupes de sa communauté, il gérait la situation au jour le jour. Pas de grands discours, pas de colère. Juste l'urgence chaque jour de garder le troupeau réuni et de le nourrir avant qu'il ne meure de faim. Les Samis peuvent survivre à un mauvais hiver. Mais si désormais l'élevage du renne devient tributaire de fourrage d'appoint systématique, les marges de manœuvre se réduisent et le fragile équilibre se brise. Le pasku februari. Mulle kuassake johtana varrai. Tale nohkun. Tai talveit no mitalle. Oli noin jäänyt kohtuun alkuun. Ja pahkeet ja olumut ehkä vaikka ille saajia.
Alla den åkkon gott, har vi tjekat den gott. Det var en unna nu. Nu var det inte här av det. Och kanna lekt också. Det här chansningen kan ha här av det. Att vi kanna gott lekt sånt. Youn faisait preuve d'une capacité d'adaptation et d'une prise de risque admirable. En agissant ainsi, il était fidèle à la réputation de son peuple, qui a toujours su composer avec la dégradation progressive de son territoire. Je me demandais cependant quelles étaient les limites de cette course en avant. À chaque nouvelle concession, les Samis renoncent un peu plus à la qualité de la relation nourricière qu'ils entretiennent avec leur terre. Mais jusqu'à quand? Skog, det vill ämna dem igår. Så här bra har de inte betat på hela vind. Måste vara bra bete när de står så där. Fina backar det där. Det är vad vi ska göra. Det är bara låta dem vara där tills de rör sig. Tills de rör sig åt någon håll i alla fall. Säg åt dig att vi ska fasta ikväll. Jag kallar det porrvolgi här uppe vuomien. Kallar det kokton där lohkana hui fina. Kallar det kikti. Säämme soja mest. Ei ole lihkomme paljon. No mulla on vuotti tiekkiä kähtiä. Jos vuhtuu luottaa miehtiäillin ja kall sahtaa puhti alppos ja kätki ja virtet ei vaakitet. Ja muuten vahkukeitin leimme kaunan pihta vai kuhta haska. Tää oli taas meitä maksaa urlutuppiväärin. Ja jos vaihtaa Suomessa haska minä kaunoin. Tää oli meitä olmusvirte satset lunttui muhtumin. Nohtoo pirket ei nasousi. Jos mä kehtän mainos historia, millä tahpohuvun saami halvunki. Ja joka on kehti oli outtuskehtiöt. Kuhkossi. Mun suorakana. Mun paljon ja hun tiedän kaunuku saamit. Saht. Ja tää helli muhkimi niissä vahtaikkissa. Mutta te tie jauhkaa. Tää on niinku mun Munni tälle tehä liempu. Juuri tuli vahte jauki. Tää talpimi pohta tälle. Virki tai jauki. Mutta on pelkää tehtiä, että pohta portinkka ja vaimestinkka. Ja kähtsäli jautit, että mi pohta tari mieltä. Ja illuti kuule astuja miellä. Vad
jag frys. Pour moi, l'aventure s'arrêtait là. J'avais le cœur gros en regardant Youn et sa famille. Les cris de joie d'Hélène dans ces grands espaces résonnaient comme une belle promesse. Je quittais des amis avec qui j'avais partagé les joies et les drames d'une année. Dans cette histoire, je n'oublie pas non plus mes propres paradoxes. Si j'ai pu partager cette année avec Youn, c'est grâce au monde auquel j'appartiens et pour lequel j'éprouve pourtant tant de méfiance. Mes pensées m'ont guidé vers le jardin où jouaient mes enfants, aux champs et aux arbres qui entouraient ma maison. J'ai commencé à imaginer qu'un jour, peut-être, mon horizon pourrait aussi à nouveau subvenir aux besoins minimums des gens qui m'entourent. Ce n'est qu'un rêve, je sais. Mais c'est aussi, d'une certaine manière, une réponse à ce que j'étais venu chercher ici. Quand on partage ainsi la vie de quelqu'un si différente de la sienne, il devient plus facile de s'inventer une autre vie. Next question. Jäkki, Jiro, Jaurit, ei.